Minun nimeni on Ulpo Elonsalo, olen yksi näistä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen asiantuntijalääkäreistä ja työskentelen täällä infektiotautien torjunta- ja rokotukset yksikössä ja vedän tätä rokotusohjelman ohjaustiimiä. Ja nyt olisi siis tarkoituksena jutella hyvin tärkeästä asiasta, eli siitä, että nämä rokotukset ovat lapsen oikeus. Ja tässä esityksessä käydään vielä vähän läpi sitä, että miten hyvin meidän lapsiamme suojellaan. Tähän on jäänyt vanha etuslaidi jostain syystä, mutta se ei varmaan maailmaa kaada niille, jotka nyt katselee tätä esitystä tai katsoo tätä jälkikäteen, niin samankaltainen esitys on pidetty siis valtakunnallisilla neuvolapäivillä ja tässä sitten ihan meidän live-striimaus tästä asiasta ja tallenteethan tulevat sinne sitten verkkosivulle. Mutta tosiaan Suomi on ratifioinut tämän YK:n lasten oikeuksien julistuksen ja siinähän on artikla 6, joka sanoo, että jokaisella lapsella on oikeus elämään ja sopimusvaltion on taattava mahdollisimman hyvät edellytykset lapsen sekä henkijäämiselle että kehitykselle. Ja siellä on myös toinen artikla, joka tämä artikla 24, joka sitten nimenomaisesti käsittelee sitä, että lapsella on oikeus elää mahdollisimman terveenä. Ja kaikki nämä YK:n lasten oikeuksien ratifioineiden maiden, niin pitää pyrkiä siis varmistamaan, tietysti myös kaikkien maiden pitäisi pyrkiä varmistamaan sitä, ettei yksikään lapsi joutuisi niin kuin luopumaan tämmöisestä oikeudesta nauttia terveyspalveluista ja elää mahdollisimman tervettä elämää. Ja sitten pitäisi tehdä näitä toimia erityisesti siis, että valtiossa vähennetään imeväisiä lapsikuolleisuutta ja taistellaan näitä tauteja ja aliravitsemusta vastaan. No meillä Suomessa asiat tietysti hyvin pitkälle ovat hyvin, mutta eihän tämä tietenkään itsestäänselvyys kaikissa maailman maissa ole. Ja hyvin tärkeänä osana tätä lasten oikeuksia niin on se, että jokaisessa maassa tulisi kehittää nimenomaan tätä ennaltaehkäisevää terveydenhuoltoa, vanhempainohjausta ja perhekasvatusta ja palveluja sen edistämiseksi, että meidän lapsemme saisivat elää mahdollisimman terveinä. Ja näin ollen lapsella on siis oikeus rokotuksiin ja tämä kattava rokotusohjelma on lapsen etu ja lapsen oikeus. Että meillä on tutkittuun tietoon perustuva ja hyvin toteutettu kansallinen rokotusohjelma, joka on lapsen edun mukainen. Ja tällä rokottamisella me suojelemme lapsia sellaisilta tartuntataudilta, joihin lapsella on suuri vaara sairastua ilman näitä rokotuksia tai jotka voisi aiheuttaa sitten lapsen kuoleman tai vammautumisen. Ja rokotukset todellakin ovat tärkeä osa lapsen terveydenhuoltoa ja hoitoa. Tämä rokotusohjelma on suunniteltu suojelemaan lasta mahdollisimman hyvin eri ikäkausina. Ja tämä kansallinen rokotusohjelma on asiantuntijoiden hyvin tarkkaan harkitsema ja se on suunniteltu juuri Suomeen sopivaksi. Ja tässä rokotusohjelman suunnittelussa on huomioitu aina se kaikkein altein ikä tautikohtaisesti, optimaalinisin rokotusikä sekä rokotteen tehon että sen turvallisuuden kannalta ja rokotusten järkevä ajatus suhteessa toisiinsa nähden. Ja jokainen rokotus annetaan juuri sellaisessa iässä, että lapsi saa parhaan mahdollisen suojan oikeaan aikaan. Tätä kansallista rokotusohjelmaa on kehitetty jatkuvasti ja sitä myös muutetaan aina tarpeen mukaan. Ja rokotusohjelmaahan arvioidaan koko ajan. Me tarkistelemme tätä kokonaisuutta ja tätä lasten suojaa eri tartuntatautien vastaan on laajennettu harkiten sitä matkaa, kun uusia tehokkaita rokotteita on tullut tarjolle. Tarvittaessa rokotusaikatauluja on muutettu, jos vaikkapa joku epidemiatilanne rajojemme ulkopuolella tai Suomessa on sitä vaatinut. Ja sitten me jatkuvasti arvioimme hyötyjä ja mahdollisia haittavaikutuksia. Me seuraamme rokotuskattavuutta ja rokotusten tehokkuutta. Seuraamme rokotuksella ehkäistävien tautien ilmaantuvuutta. Me seuraamme rokotusten mahdollisia haittavaikutuksia ja sitten tätä rokotusohjelmaa on siis tarvittaessa muutettu näidenkin asioiden takia. Ja kuten tuossa jo sanoin, niin tämä kansallisen rokotuksen rokotusohjelman rokotukset on
lapsen edun mukaisia ja lapsella on oikeus niihin. Ja tällä hetkellähän me suojelemme jokaista lasta siten, että jokaisella lapsella on mahdollisuus saada maksuton rokotus 12 eri tautia vastaan. Ja sitten lisäksi erityisiin riskiryhmiin kuuluville lapsille tarjotaan myös tämmöistä lisäsuojaa tiettyjä erityisiä sairauksia vastaan. Ja rokotushan suojaa ensisijaisesti sitä rokotettua lasta itseään. Mutta tokihan on niin, että osa rokotteista vähentää tautien leviämistä ihmisestä toiseen. Ja kattavilla rokotuksilla me vähennämme taudin aiheuttajien tämmöistä, miten sanoisi, jalansijaa meidän keskuudessamme. Ja tämmöisellä laumasuojalla, niin sillä on, se on tavallaan kattavilla rokotuksilla aikaan saatava lisäetu, jolla on erityinen merkitys etenkin tiettyjen tautien tehokkaassa torjunnassa. Ja näiden tautien osalta siis myös rokotetun lapsen omasuoja paranee entisestään, jos hänen ympäriltään myös muut ovat rokotettuja. Ja tämä rokotukset ja se toimiva rokotusohjelma, se on totta kai sen lapsen oikeus, mutta se on myös meidän kaikkien yhteinen asia, että tällä korkealla rokotuskattavuudella ja aikaansaadulla lauma-immuniteetilla on suora yhteys siihen, että miten hyvin me suojamme kaikkia lapsiamme. Ja on haastattelututkimuksessa esimerkiksi tullut esille se, että vanhemmat on kertonut, että nimenomaan myös muiden suojeleminen on ihan tämmöinen tärkeä, on heille tärkeä merkitys tällä, että se on vaikuttanut rokotusten ottamiseen. Ja tämä yhteinen vastuu on koettu tärkeäksi. Eli kyllä siellä neuvoloissa aina kannattaa kertoa vanhemmille ja perheille siitä perusperiaatteesta, että tavallaan sinun rokotuksesi suojaavat minua, minun rokotukseni sinua ja meidän rokotuksemme suojaavat niitä, jotka eivät vielä ole tulleet rokotusikään tai joille rokotusta ei voida antaa esimerkiksi sairauden vuoksi tai muun terveydentilaan liittyvän syyn takia. Ja pikkulasten vanhemmathan tekevät hyvin tärkeitä päätöksiä lapsen puolesta. Jos rokottamiselle ei ole mitään sellaista lääketieteellistä estettä, niin on lapsen edun mukaista saada nämä suositellut rokotukset. Ja pelkästään sen laumaimmuniteetti tai laumasuojan varaa siis ei kannata heittäytyä. Tällainen välillinen suoja on epävarma eikä se koske kaikkia tauteja. Jos vanhempi aprikoi rokotuksia, niin edellisten lisäksi kannattaa vanhempien kanssa keskustella muun muassa siitä, että minkälaisia sitten ovat nämä rokotuksilla menestyksekkäästi torjutut ja osittain jo unohdetut taudit. Ja että mikä merkitys sillä rokotuksella on sen lapsen terveydelle ja minkälaisia riskejä sitten rokottamattomuuteen liittyy. No, terveydenhuollon ammattilaisen tehtävänä on siitä auttaa erilaisten riskien puntaroinnissa ja sillä tämä riskin arviointi on yleensä aika hankalaa. Ja kyllä sinne rokotuksiin liittyviä huolia niitä on hyvin tärkeä kuunnella ja sitä siellä ansiokkaasti tehdään siellä neuvolatyöskentelyssä. Ja kyllä se neuvolahenkilöstön ja rokotuksia toteuttavien henkilöiden se oma tutkittuun tietoon perustuva asiantuntemus, niin se auttaa näihin mahdollisiin huoliin vastaamisessa. Ja nythän me ollaan siis uusittu se vanha neuvolarokotusopas kokonaisuus kokonaan. On julkaistu juuri tämä neuvolaikäisten rokotusopas suomeksi ja nyt on parhaillaan painoon menossa myös ruotsinkielinen versio tästä oppaasta. Ja tämä opashan on tehty perheitä varten ja se toimii kaikkien kansallisen rokotusohjelman ja pikkulasten rokotusohjelman parissa työskentelevien tukena. Ja tämä neuvolarokotusopas löytyy sieltä meidän verkkosivuilta etusivun kauttakin sähköisessä muodossa ja kunnathan ovat nyt juuri sitten tässä vuoden vaihteen tuntumassa saaneet tilata tätä neuvolaikäisen rokotusopasta sinne neuvoloihin. Ja nyt kun tässä 2019 puolella ilmoitimme meidän rokotusyhteyshenkilöille, että myös ruotsinkielinen opas on tilattavissa, niin myös jälkitilauksia tästä suomenkielisestä rokotusoppaasta haluttiin tehdä. Ja avasimme nyt hetkeksi aikaa sitten tämän tilausmahdollisuuden, että sinne 8.3.2019 asti niin nyt voi tilata vielä sitä suomenkielistä opasta tällä kierroksella. Ja muun muassa tämä diasarja on nyt tehty kokonaisuudessaan käyttäen hyödyksi tätä neuvolaikäisen rokotusopasta. Että nämä kaikki kuvat ja ilmeet, mitä tässä diasarjassa on, niin on suoraan sieltä neuvolaikäisen rokotusoppaasta.
Sitten siirrytään tässä esityksessä siihen toiseen osioon, eli miten hyvin me näitä meidän lapsiamme suojelemme. Valtakunnalliseen rokotusrekisteriin saadaan jo ihan valtavasti hyvää tämmöistä oikein kirjattua dataa rokotuksista, eli tietoa rokotuksista, mitä siellä kunnissa ja neuvoloissa ja on annettu. Nämä rokotustiedot siirtyy siis rokotusrekisteriin osana hilmotiedonkeruuta. Ja rokotusten kirjaamisessa ja tässä hilmon tietopoiminnassa on kuitenkin nyt vielä edelleen paikotellen puutteita. Nämä ongelmat voi vaihdella alueittain ja tiedonsiirto-ongelma voi olla vaikkapa tämmöinen, myös tämmöinen tilapäinen. Mehän täällä THL:llä niin kuin tarkkaillaan koko ajan sitä, että millä tavalla sitä rokotustietoa tulee sisään meille. Ja jos havaitaan, että jos joltakin alueelta tulee joku tämmöinen tietokatkos tai puutos, että näyttää, että nyt ei rokotustietoja esimerkiksi siirry ollenkaan tänne meidän rokotusrekisteriin, niin sitten meiltä nämä rokotusrekisteriasiantuntijat on käytössä katsoen yleensä sitten olleet yhteydessä sinne terveyskeskuksen potilastietojärjestelmän pääkäyttäjä ja ruvenneet selvittelemään asiaa. Ja useimmiten nämä ongelmat on saatu ratkaistua ja sitten taas saadaan niitä rokotustietoja sieltä tulemaan. Ja tällä hetkellä me saadaan tietoja kattavasti etenkin julkisissa perusterveydenhuollossa annetuista rokotuksista. Ja sitten tässä seurausvaiheessa tämän vuoden aikana niin edistetään kovasti myös sitä, että erikoissairaanhoidossa annettuja rokotusten kirjaamista ja sitten tiedonkeruuta myös yksityisten palveluntarjoajien osalta niin parannetaan. Ja he alkavat myös pikkuhiljaa liittyä tähän ilmatietopoimintaan, niin aina vaan kattavammin saamme sitten tietoja eri rokotuksista. Mutta jokaisessa neuvolassa tulee sitten kiinnittää erityistä huomiota siihen, että nämä rokotukset kirjataan ja tilastoidaan oikein. Että nämä kirjaamistavathan kannattaa tarkistaa yhdessä sen potilastietojärjestelmän pääkäyttäjän kanssa. Pääkäyttäjä voi selvitellä mahdollisia ongelmakohtia ja auttaa rokotustietojen korjaamisessa, jos sellaisia puutteita havaitaan siellä paikallisesti. Ja sitten tämä jatkuva oman toiminnan tarkistaminen, seuraaminen, paikallinen perehdytys ja koulutus ei voi liikaa korostaa. Että nämä on kyllä tärkeitä asioita, että sitten saadaan sitä hyvää tietoa kerättyä näitä rokotusrekisteriin ja sitä myöten sitten esimerkiksi rokotusohjelman kehittämistä varten. Todellisuutta matalammat rokotuskattavuudet antaa semmoisen väärän kuvan siitä rokotusmyöntyvyydestä ja ne voi oikeastaan heikentää sitä yleistä luottamusta rokotusohjelmaan. Et matalat rokotuskattavuudet voi tavallaan alkaa niinku toteuttaa itseänsä. Ja toki sitten tämä todellisuutta matalampi rokotuskattavuus antaa sen väärän kuvan rokottamattomien tai osittain rokotettujen määristä. Ja tämä vaikeuttaa myös, jos kaikkia rokotuksia ei ole kirjattu oikein, niin se vaikeuttaa ehdottomasti sitten tätä rokotusten tehokkuuden ja turvallisuuden seuraamista ja se vaikeuttaa tätä kansallisen rokotusohjelman rokotusten hyötyjen ja mahdollisten haittavaikutusten puntarointia ja se hankaloittaa sitten rokotusohjelman arviointia ja kehittämistä. Viitosrokotushan meillä aloitetaan erittäin hyvin lapsille ja sehän suojaa lasta usealta eri taudilta. Se, mikä viitosrokotuskattavuudesta ehkä kannattaa huomioida, on se, että meillä se Pohjanmaan kattavuus ja se rannikkoseudun kattavuus siellä länsirannikolla, niin se on ollut muita alueita matalampi. Ollakseen hyvässä suojassa lapsi tarvitsee kuitenkin sen koko sarjan ja on erittäin harvinaista, että se jäisi varsinaisista lääketieteellisistä syistä kesken, mutta näyttää siltä, että me ei ihan saada kaikki annoksia tänne meidän rokotusrekisteriin asti tietoa, että sitten me vielä toivotaan, että siellä neuvoloissa kiinnitetään huomiota tähän toistuvien annosten kirjaamiseen ja saamme sitten niiltä osin sitten vielä kattavampaa kattavuustietoa myös näistä, ei pelkästään niin sanotusti rokotussarjan aloittamisesta. Kaikki lapsethan ja kaikki me tarvitsemme suojan jäykkäkuristusta vastaan, että sen aiheuttaja on maaperässä oleva yleinen bakteeria, sitä on kaikkialla ja muun muassa eläinten suolistossa. Ja tämä jäykkäkuristushan ei tartu ihmiseltä toiseen ja siksi nämä niin kuin muiden lasten rokotukset ei suojaa rokottamatonta lasta millään tavalla. Ja se, joka kaipaa lisätietoa jäykkäkuristuksesta ja lämpimästi suosittelen, että kaikki neuvolassa työskentelevät katsoivat ylilääkäri Tuija Leedon esityksen tästä jäykkäkuristustautina, joka löytyy rokottaminen sivustolta, niin siinä on sitten käyty läpi, minkälaisia jäykkäkuristustapauksia meillä on Suomessa todettu tämmöisessä pidemmässä seurantajakson käsittävässä tutkimuksessa, mitä me katsottiin läpi näitä jäykkäkuristustapauksia täällä, raportoituja tapauksia.
No, me suojaamme lapsia tehokkaasti jäykäkoristuksen lisäksi myös kurkkumätältä, ja tähän kannattaa muistaa, että kurkkumätä on erityisen vakava sairaus, ja noin 5-10% sairastuneista kuolee nimenomaan siihen nielun turvotuksesta johtuvaan tukehtumekseen. Ja kyllä tämä kurkkumättäbakteeri, niin sen erittämä myrkky, niin se vaurioittaa esimerkiksi sydäntä ja muita elimiä. Tämä rokotehan ei täysin, meidän viitosrokote ei täysin ehkäise tätä bakteerin tarttumista sinne nenänielun limakalvolla, mutta kyllä kurkkumännän vaikeimmat muodot voidaan ehkäistä tehokkaasti rokotuksilla. Ja nimenomaan rokotusten ansiostahan kurkkumätä on erittäin harvinainen länsimaissa, mutta kyllä sitä muualla esiintyy. Kurkkumätän torjumisessa niin on hyvin tärkeää myös muistaa sellainen asia, että tämä kurkkumätä antitoksinia, niin siitä on todellinen pula maailmalla, että rokotus on ehdottomasti paras tapa suojautua tältäkin taudilta. Poliorokotukset. Poliorokotuksista pieni pätkä, niin siellä viitosrokotteihan antaa suojaa myös poliotautia vastaan, eli lapsihalvausta vastaan, ja poliorokotukset kyllä vähentää sitä polioviruksen esiintymistä, mutta ihan kokonaan rokotuksilla ei voi ehkäistä tartuntoja. Ja koska se polioinfektio kestää pitkään ja on lähes aina oireeton, niin tartunnan saanut voi oikeasti huomaamattaan levittää poliovirusta melkein minne tahansa liikkuessansa, vaikka maasta toiseen. Pieni osa tartunnan saaneista sairastuu vakavasti, ja poliovirushan pystyy vaurioittamaan keskushermoston soluja ja voi aiheuttaa esimerkiksi jonkun tietyn raajan alueen lihaksen halvautumisen ja myöhemmin surkastumisen. Ja miksi poliotauti eli lapsihalvaus on vaarallinen, niin halvaantuneista joka kymmenes kuolee sitten sen takia, että nämä nimenomaan hengityslihakset on ne, joihin tauti tavallaan on sieltä keskushermosta kautta iskenyt, ja ihan hengityslihakset lamaantuvat ja siihen sitten menehtyy. Poliorokote ehkäisee nimenomaisesti erittäin tehokkaasti nämä vakavat tautimuodot. Eli se lasten rokottaminen poliota vastaan on siis edelleen erittäin tärkeää, vaikka poliota varsinaisesti ei Suomessa esiinny. Mutta hinkuyskähän kyllä esiintyy, ja tämä viitosrokotushan antaa lapselle suojaa sitä hinkuyskääkin vastaan. Hinkuyskää esiintyy meillä Suomessa paikallisina epidemioina, etenkin koululaisille ja aikuisilla. Ja tämä rokotusten antamahan suoja heikkenee iän mukana pikkuhiljaa, eikä se sairastettu tautikaan anna elinikäistä suojaa. Että se hinkuyskä tarttuu kyllä herkästi, ja rokottamattomille pikkulapsille ja imeväisillähän hinkuyskä voi olla hengenvaarallinen, ja pienten näiden imeväisten suojaaminen viitosrokotuksi oikeaan aikaan on edelleen erityisen tärkeää. No, viitosrokotuksilla suojataan lapsia tehokkaasti myös HIV-taudelta, ja tämä HIV-bakteerihan aiheuttaa vakavia infektioita, kuten aivokalvon tulehdusta, verenmyrkytystä, keuhkokuumetta, nivel- tai luutorehdusta ja hengitysteiden tukkeutumiseen johtavaa kurkunkannen tulehdusta. Ja kattavat rokotukset lähentää tämän bakteerin nielukantajuutta, mutta aivan kokonaan sitä ei ole saatu kitkettyä Suomesta. Että kyllä edelleenkin pikkulapsen suojaaminen viitosrokotuksilla myös näitä tauteja vastaan on hyvin tarpeellista. Et HIV-tauteihin voi sairastua ne, joilla suojaa vajaa, ne jotka ei ole vielä rokotusiässä, tai joilla se aloitettu rokotussairaus on vielä kesken. Ja tietysti toki, jos on joku perussairaus tai sen hoito, jonka takia olisi suurentuneessa riskissä samaan HIV-taudin, ja sitten rokottamattomat lapset, niin eivät tietenkään sitten ole suojassa täysin tältä taudilta, vaikka sitä merkittävästi on Suomesta saatu tätä kantajuutta vähennettyä. No, 4-vuotiaanakin lapsella tehostetaan sitten näitä tärkeitä suojia juuri näitä tauteja vastaan, ja näissä nelosrokotteissahan lapsi saa sitten tehosteen kurkkumätä, jäykkäkoristusta, hinkuyskää ja poliota vastaan. Valtakunnallinen kattavuus on vuonna 2011 syntyneillä ollut noin 95%. Alueellisia eroja on tämän rokotteen kattavuudessa vähän enemmän kuin viitosrokotuksissa, ja me ei ole ihan varma, että johtuisiko osa tästä rokotuskattavuuden vuodesta niin siitä, että tämä annetaan tämä nelosrokote sen 4-vuotiaana tehtävän laajan terveystarkastuksen yhteydessä, ja voisiko siitä sitten johtua, että jonkun verran rokotuksia sitten jäisi jotenkin tilastoimatta sillä tavoin, että ne eivät sitten siirrykään tänne meidän rokotusrekisteriin, että tässä voi olla myös ihan tämmöistä ennikään siitä, ettei rokotetta ottaisi, vaan ihan muista syistä johtuvaa kattavuuden
kattavuusprosentin vaikutusta. No, kaiken kaikkiaan ne pikkulasten rokotusohjelman rokotuskattavuudet on ollut tosi erinomaiset ja te voitte katsoa sieltä verkkosivuimme kautta erillisen esityksen sitten näistä vuonna 2016 syntyneiden ja pienten lasten rokotuskattavuuksista. Meillä valtaosalle lapsista aloitetaan kaikki nämä meidän perustärkeät rokotteet, kuten rotavirusrokotteet ja pneumokokkirokotukset. Mutta alueellisia eroja on. Ja lapsiahan on suojattu erittäin hyvin sairaanhoitoon johtavilta oksennus- ja ripulitaudeilta, että rotavirusrokote on vähentänyt aivan merkittävästi alle 5-vuotiaiden lasten sairaalahoitoja. Lapsia on suojattu erittäin hyvin myös vakavia pneumokokkitauteja vastaan, eli pneumokokkirokotuksilla me torjutaan nimenomaan niitä vakavia pneumokokkitauteja, joita ovat verenmyrkytykset, aivokolmotulehdukset ja sitten tämmöiset sairaalahoitoon pikkulapsella johtaneet pneumokokkikeuhkokuumeet. Rokotuksia tarvitaan siis lastemme suojelemiseksi, eikä tässä rokotuksissa voi herpaantua, että kaikkiin tauteihin ei ole tämmöistä spesifistä lääkettä olemassakaan ja osa taudista voi torjua vain rokotuksiin. Osa taudista myös palaisi tosi nopeasti takaisin, osa vähän hitaammin, jos me emme suojelisi lapsia rokotuksilla tai jos meidän rokotuskattavuudet laskisivat. Rokotusten avulla me ollaan hävitetty niin sanotut kotoperäiset MPR-taudit Suomesta ja samalla ollaan suojeltu lapsia tehokkaasti monilta MPR-tauteihin liittyviltä jälkitaudeilta. Me estämme MPR-rokotuksella myös kuolemia ja vammautumisia. Mutta sen MPR-rokotuksen täytyy, sen rokotuskattavuuden täytyy jatkuvasti olla hyvin korkea, jotta jokainen lapsi olisi mahdollisimman hyvässä suojassa. Pikkulasten influenssarokotuksista pieni vilaus tähän, että valtakunnallisesti meillä on kattavuus noussut ihan tasaisesti koko ajan tässä vuodesta 2012 eteenpäin, jos ajatellaan. Meillä on eroja terveyskeskus, sairaanhoitopiiri ja maakuntatasolla tarkasteltuna tämmöisiä alueellisia eroja. Ja nythän sitten tänä keväänä julkaistaan ensimmäistä kertaa myös tämmöistä 3-6-vuotiaiden lasten influenssarokotuskattavuuksia, sillä tämä ikäryhmään lisättiin näihin lasten influenssarokotusten piiriin juuri tälle kaudelle. Että mielenkiinnolla odotamme, minkälaisia kattavuuksia sieltä saamme, mutta hyvin tuntuu influenssarokotuksia otetun ja kattavuudet ovat varmastikin nousseet. Influenssarokotushan suojaa lasta ärhäkältä influenssalta ja siihen liittyviltä jälkitaudelta. Ja tähän diaan on lähinnä laitettu nyt muistilapuksi se, että miltä kaikilta influenssarokotteet lasta suojaavat. Ja vielähän meillä on siellä lasten rokotusohjelmassa se vesirokkorokotekin. Vesirokko voi olla todella rankka tauti ja 2 rokoteannostahan antaa erinomaisen suojan näitä vesirokkotartuntoja vastaan ja 2 rokoteannosta antaa lähes 100% suojan niitä vesirokon vaikeimpia muotoja ja vaikeimpia tapauksia vastaan. Kertauksena rokotukset ovat siis lapsen oikeus. Lapsella on oikeus mahdollisimman hyvään terveyteen. Meillä on tutkittuun tietoon perustuva asiantuntijoiden suunnittelma ja erittäin hyvin toteutettu kansallinen rokotusohjelma, joka on lapsen edun mukainen. Se on suunniteltu siten, että lapsi saa parhaan mahdollisen suojan juuri oikeaan aikaan. Pikkulapset, lasten vanhemmat tekevät tärkeitä päätöksiä lapsen puolesta ja siellä neuvoloissa tuetaan perheiden päätöksiä näiden asioiden tiimoilta. Me olemme tehokkaasti suojelleet lapsia infektioilta ja tartuntataudilta. Olemme myös torjuneet menestyksekkäästi niihin liittyviä jälkitauteja, vammautumisia ja kuolemia. Tässä lasten terveyden suojelussa ei voi herpaantua ja jatketaan tätä työtä yhdessä perheiden ja vanhempien kanssa. Ja tässä vielä sitten meillä näkyvillä tämä neuvola-ikäisen rokotusopas, Vaccinations Guide for Småbarn. Ruotsinkielisenä ja tämä rokottamattomuus meillä on tosi harvinaista ja tämäkin on nyt sitten yksi työkalu teille sinne sitten avuksi perheiden kanssa keskustelemiseen. Esimerkiksi vaikka näistä unohdetuista rokotuksilla ehkäistävistä taudeista, kun keskustelette. Kiitos. No niin. Mietin tässä näin, että kysyn tässä nyt välissä Niinalta, että onko tullut sieltä jotakin kysymyksiä. Meillä oli neuvolan rokotusoppaasta on kysytty, että milloin ne tulee, niin voit sanoa, että
odotettavissa helmikuun puolissa välissä? Siis... Tilatut. Miten se Saila, joo, me nyt tässä siis on kysytty sitä, että koska nämä neuvolan rokotusoppaat tulevat, niin meillähän on nyt niin, että tämä lisätilaus aukastiin sinne suomenkielisistäkin sen takia, että tästä kysyntää sitten kuitenkin oli, niin meillä pikkusen siirtyi tämä postitus eteenpäin. Mutta sitten heti kun tämä lisätilausmäärä on selvillä ja painotukset on tehty, niin postitukset lähtee käyntiin. Jos mä nyt muistan oikein, niin Saila sanoi, että saattaa mennä sinne huhtikuun puolelle, alkupuolelle. Ja ruotsinkielisestä oppaasta voin sanoa sen verran, että sen tilaushan on menossa nyt tähän helmikuun loppuun asti voimassa, niin kuin tavallaan se tilausaika sieltä, ja sitten senkin painotukset käynnistyy, ja sitten nämä paperiversiot tulee sinne neuvoloihin sitten sitä matkaa, tai sinne kuntiin. Mutta siis muistutan, että molemmathan löytyy meidän verkosta, meidän verkkosivuilta. Me voitaisiin ehkä demonstroida nyt sitten sieltä. Mä muistan Niina kyllä, että meillä on se yksi toinenkin kysymys, mikä me käsitellään, mutta voisin ottaa tässä välissä nyt esille, kun oltiin vielä tässä neuvolan rokotusoppaassa. Ja jos meillä on tekniseltä puolelta jo esillä rokottaminen etusivusto siellä, eli kun te katsotte tätä rokottaminen etusivusto ja vastaavasta kohdasta sitten ihan ruotsinkieliseltä Vaksina Suunnesivustolta myös niin kuin rullaa alaspäin tätä rokottaminen etusivua ohi näiden ajankohtaisuutisten täällä oikeassa reunassa, ohi tästä koulutuskalenterikohdasta, niin sitten näette tämän neuvola-aikaisen rokotusoppaan ja vastaavassa kohdassa sitten ruotsinkielisellä puolella on myös tämä neuvola-aikaisen rokotusopas. Ja sitten taisi olla toinen kysymys muistaakseni tästä, että miten toimia sellaisessa tilanteessa, jos vanhemmat ovat eri mieltä lapsen rokottamisesta. Ja tähän mä oikeastaan sanoisin näin ihan juuri sitä asioita, mitä tuossa rokotukset ovat lapsen oikeus niin kuin esityksessä oli, että rokotukset on kiistatta sen lapsen edun mukaisia ja tämä asiantuntijoiden tarkka harkitsema rokotusohjelma on sen lapsen edun mukainen ja rokotuksista lapsi siis hyötyy ja ne ovat aivan keskeisessä osassa hänen terveytensä ylläpitämiseksi. Ja tämä on oikeastaan se asia, jota me haluamme, että siellä nimenomaan sitten keskustellaan niiden perheiden kanssa, joissa on erilaisia näkemyksiä sitten vanhempien välillä tästä lasten rokottamisesta. Ja tavallaan se vanhemman tämmöinen määräämisoikeus, niin se ei oikeastaan voi marssia sen ihan täysin sen lapsen oikeuden edelle. Eli kyllä sillä lapsella on oikeus siihen terveeseen elämään. Ja tämä on asia oikeastaan, mitä mä haluaisin, että silloin siellä keskustellaan. Ensiksi keskustelua totta kai siellä luonnollisesti varmasti on jo käynyt neuvola-terveydenhoitaja, mutta sitten sitä keskustelua pitää tarvittaessa jatkaa, että otetaan mukaan neuvola-lääkäri siihen. Ja sitten mä toivoisin, että siellä alueellisesti niin kun tehtäisiin tämmöisiä polkuja ja tämmöisiä sovittuja asioita, että kenelle sitten ohjataan perhe juttelemaan. Meillä on perustetaan parhaillaan kiivaaseen tahtiin täällä Suomessa tämän LAPE-muutoshankkeen tiimoilta ja sen implementointi niin käynnistyessä nyt, niin perustetaan näitä perhekeskuksia. Lähineuvolat säilyy toki, mutta sitä ammattitaitoa ja osaamista tulee ehkä vielä enemmän sinne juuri tähän keskusteluun siitä. Siellä on perheohjaajia, siellä on muita ammattiryhmiä, mutta keskiössä tietysti totta kai neuvolat, terveydenhoitajat ja lääkärit. Ja että sieltä varmasti löydetään sellainen foorumi, että voidaan perheen kanssa sitten niin kuin yhdessä istua alas ja jutella, että mikä on sen lapsen edun mukaista. Ja sitten jos tilanne on oikein ihan niin kuin sillä, että tarvii vielä jotain lisäsanoja, niin kannattaa muistaa, että meillä on Ahvenanmaan käräjäoikeudesta sellainen päätös olemassa, että on ollut perhe, joka on itse asiassa tämmöisessä erotilanteessa ollut eri mieltä tästä perhelapsen rokotuksista. Ja tällaisessa tilanteessa sitten se lasten rokotuksista käräjäoikeus päätti, että lasten rokotuksista päättää se vanhempi, joka halusi lapsellensa rokotusohjelman mukaiset rokotukset, ei se toinen vanhempi, joka rokotuksia ei halunnut antaa. Oliko Niina sinulla vielä siellä jotakin kysymyksiä? Sanotaan vielä sen verran, että nyt kun meillä on tehty tämä suomenkielinen ja ruotsinkielinen versio neuvolan rokotusoppaasta, niin sitten meillä tulee semmoinen kierros, että me vähän kuulostelemme palautetta sieltä kentältä. Toivomme
ehkä otamme jo joitakin tiettyjä neuvoloita, joita lähestymme ja pyydämme sitten teiltä sitä palautetta, että miten vanhemmat on kokenut sitä, miten perheet on kokenut sitä neuvola-rokotusopasta. Ja meillähän saa aina lähettää siis sähköpostiakin meidän tiedottajalle tai Niina Strömbergille siitä, että miltä, niin kuin teidän oma palaute siitä, että onko se kätevä työkalu, mitä perheet on sanonut, miten se on otettu vastaan. Sitten kun me on kerätty vähän sitä palautetta, me katsotaan, että tarviiko jotakin osioita vähän muuttaa tai tiivistää. Ja sitten sen jälkeen, kun on tehty pieni semmoinen mahdollisesti joku fressaus, ehkä lisätty jotain tai vähennetty jotain, niin sitten alkaisi olla aika, että me katsotaan niitä eri kieliversioita ja me tiedetään, että on kovasti toivottu englanninkielistä, esimerkiksi vironkielistä, venäjänkielistä. Että sitten me katsotaan vähän, mitkä kaikki kielet ja missä järjestyksessä mahdollisesti niitä tulisi. Ja sitten saattaa olla, että niissä ehkä osittain pysytään sähköisissä versioissa ainakin pienissä kielimääristä, kun puhutaan sellaisista, että kielen edustajia ei ole ihan hirveästi, mutta tarvittaisiin opus. Mutta katsotaan, mutta kyllä siis kieliversiot ovat tulossa, mutta nämä ei ole koskaan mitään kauhean nopeita tehdä, että malttia nyt sitten toivotaan. Ja suomen kielistä sitten mahdollisimman paljon käyttää avuksi. Se on nyt jo tehty kohtuullisen selkeään muotoon. Ja jos ei ollut muita kysymyksiä, niin mä vielä kerran näyttäisin sitten täältä meidän verkkosivuilta. Me ollaan siellä etusivulla, niin näyttäisin, miten löytyy ne rokotuskattavuustiedot ja ne uudet rokottamattomuuskartat. Eli meillä oli siellä musta yläpalkki, kansallinen rokotusohjelma. Siitä painamalla saa verkkosivulle esille tänne tällaisen alisivulistan ja vasemmasta reunasta alaspäin mennessä löytyy sana rokotuskattavuus. Ja sen jälkeen aukeaa meille rokotuskattavuusosio. Ja mehän julkaisemme siis lasten rokotuskattavuuksia, influenssa- ja HPV-rokotuskattavuuksia täällä verkkosivuilla. Painetaan siitä lasten rokotuskattavuus sivuun, tai klikataan siitä kohtaa sivusto auki. Ja tästä löytyy pääsivu, mihin aina sitten se tuorein ikäluokka, mistä valtakunnallisesti on tarkisteltu näitä rokotuskattavuusasioita, niin löytyy sitten aina tämä teksti, ja nythän sieltä löytyy sitten pikkulasten rokotuskattavuus vuonna 2016 syntyneiltä. Ja sitten kun sitä sivua rullaa tässä alaspäin, niin näkee joko sitten tuolta oikeasta reunasta pääsee meidän karttakuviin, tai sitten tästä tekstien alaosasta löytyy kolme erilaista linkkiä. Ylin näistä linkkeistä on pikkulasten rokotuskattavuus, joka aukaisee sellaisen raporttiikkunan, mistä pääsee niihin terveyskeskuskohtaisiin ihan kirjoitettuihin tarkempiin raportteihin, mitä toivon, että neuvoloissa, kunnissa, maakunnissa, sairaanhoitopiireissä ja muualla niin aina tarkisteltaisiin. Siellä on siis raportit terveyskeskuskohtaisittain. Sitten meillä on siitä raporttisivulta yhtä lailla, mutta myös tästä kohtaa aukeaa nyt karttaesitys pikkulasten rokotuskattavuudesta. Ja tästä pääsee suoraan meidän rokotuskattavuuskarttaan. Ja vähän näytän täältä vasemmalta ylhäältä. On näitä lasten kattavuuksia. Voi valita siis eri rokotteen, joko MPR-rokotteen, viitosrokotteen, rotarokotteen, pneumokokkirokotteen. Klikkaamalla näitä kohtia, niin pääsette sen rokotteen kohtaan. Valitsen tästä nyt vaikka pneumokokkirokotteen, napauttelen. Ja sen jälkeen laitan ja klikkaan vuonna 2016 syntyneitä lapsia, niin näette täältä sitten koko Suomi. Viemällä kursorin sinne, niin saatte esille valtakunnallisen vertailuarvon. Ja jos haluatte vaihtaa tästä aluejaon maakunnallisesta kartasta siihen terveyskeskuskohtaiseen jakoon, niin täällä on tämmöinen vaihda aluejakoa täppä. Painetaan siitä, saadaan auki valikko, josta päästään terveyskeskuskohtaiseen näkymään. Ja tämän jälkeen ja yhtä lailla siinä maakuntakohtaisessa kartassa, että aina kun vie kursoria tänne jonkun alueen kohdalle, niin sitten saa sen alueen tietoja näkyviin tuonne oikeaan reunaan, vaikkapa tuon valtakunnallisen vertailuarvon viereen. Vielä uudestaan näytän täältä vasemmasta reunasta sen jälkeen, että kun meillä on nämä rokotteet, meillä on myös ne kouluikäisten MPR-rokotuskattavuusasiat, en aukaise nyt sitä, enkä tuota kouluikäisten DTAP-rokotuskattavuutta, mutta sitten peruutamme tästä äskeisestä takaisin sille rokotuskattavuussivulle.
pääseekö tekninen mies myös. Meillä siis on erillinen karttaesitys rokottamattomien lasten osuuksista, ja kun siitä klikkaamalla saadaan auki tämä rokottamattomien lasten kartta. Ja tässä on vähän erilainen väritys. Nyt täältä voi ottaa tämän 2015 syntyneitä vaikka klikata, niin saadaan sitten täältä tätä käyrästöä näkyviin. Ja koko Suomen kohdalla, kun käy täällä oikeassa reunassa, niin te näette, että alle 3-vuotiailla niin nämä perusrokotukset jää antamatta vain noin 1% lapsista. Jos täällä haluaa mennä terveyskeskuskohtaiseen näkymään, mennään jälleen tuonne ylös kartan yläpuolelle, vaihdetaan aluejakoa ja painetaan sanaa terveyskeskus, saadaan terveyskeskuskohtainen jako myös tästä kartasta. Ja jälleen täällä tämän kartan päällä liikkumalla voi valita oman alueensa ja katsoa sitten niitä rokottamattomien lasten osuuksia sitten tästä kartasta. Ja vielä vähän muistutan, että tuolta vasemmalta ylhäältä rullaamalla alaspäin niin löytyy myös se 8 ikävuoteen asti rokottamattomat lapset sieltä hakemalla, tämä rokottamattomat lapset syntymäkohorteittain ja sen alapuolelta 2010 syntyneet. Olette päässeet nyt sitten tähän. Täällähän meillä ei ole vasta kuin yksi ainut ikäkohortti, niin ei löydy mitään linjaa vielä, mutta löytyy siis, että se, että noin 0,5% lapsista jää ilman perusrokotuksia. Ja karttakuvassa vihreä on taas hyvää, eli rokottamattomien osuus on tosi pieni. Ja tähän 8-vuoteen ikävuoteen tarkastelussa, niin meillä jää pikkusen terveyskeskusalueita enemmän tällainen harmaaksi. Me emme pysty näistä esittämään meidän laatukriteerit täyttäviä niin kuin arvoja, jolloin sitten ne kohdat on harmaana tässä kartassa. Näin. Nyt ollaan käyty monta asiaa läpi lasten rokotuskattavuuksista, lasten rokotuksista. Meillä on tämänkertainen sessio loppumassa. Sanon viimeksi tähän enää sen, että me laitamme kohta puoleen tuohon meidän etusivulla olevaan siihen koulutuskalenteriin niin seuraavan tämmöisen verkkokoulutustilaisuuden. Ihan tarkkaa päivämäärää en osaa vielä sanoa, mutta se varmastikin on taas jälleen tämmöinen ehkä todennäköisesti tämä torstai-iltapäivä. Ja uskoakseni saattaa olla nyt, että seuraava aihe on tätä rokotusten turvallisuusasiaa. Mutta laitamme siitä sitten myös yhteyshenkilöille viestiä ja tänne koulutuskalenteriin sitten tiedon. Ja nämä pidetyt esitykset on nyt tallennettu editoinnin jälkeen. Ne tulevat tänne meidän koulutuskalenterin kautta nähtäväksi kohdasta. Pidetyt verkkokoulutukset pääsee sitten katsomaan näitä tuoreita tallenteita. Ja samat esitykset tehdään myös ruotsin kielellä. 3 näistä esityksistä videoidaan ruotsin kielellä ja vesirokkoesitys tulee sitten diasarjana ruotsinkielisenä myös. Hyvä, kiitoksia.